Ja labi, tos iedarīt. Tos iepuši iedarīt. Onks paikallisilla nyt tää naurikki? Terve, kiva, kiitos kuule kaikista viesteistä, hienoa kuule. Joo. Tää on niin ihmeellistä tää maailma. On joo, niin on just joo. Kaikki ei oikein usko. Niin on joo, ja sit kun ei oikein usko, että mitä uskokaa lähettää ja mitä ei. Mitä kuvia lähettää ja mitä ei saa. Tänään mä lähetin kyllä. Se Suvivirren eilen illalla sitten, että kun se oli se Tapiolan kuoro, siis oli se, mikä lauloi lapset siellä. Ja se oli, se mä lähetin sitten kuitenkin netin kautta, että se oli koululaisten kuoro. Elisa, hei! Heikkilän Elisa, terve! Terve, terve, hei! Terve, hei! You are a brave soul. How are you? I'm fine. I left my husband home. He was afraid to come, but he would have accompany from you.